Tarvun ihan hyvin chanta tässä. Helvetti. Osaako olla ärsyttävä peli? Anni, jos mä olisin mennyt tähän putkeen ensimmäisenä, se olisi surjistynyt päälle ja ainakin tappanut, mutta en muista, olisiko se tappanut itsensä samalla, mutta se onkin outoa kyllä, että miten se tietääkin lentää tässä just silloin, kun se minä menen tässä, mutta hemmetin nopeasti se kyllä tuli tässä. Vähän supervauhdolla lenteli tänne. Joo. Plats. Mä en ole saanut mitään sanoa. Kato vaan, että ne surullisena sinne menee. Olen niin ajattelevainen. No ja, täytyy mukaan. You come with me. Perkele. Ui! Hups. Ei tuosta. Te kun nostu noin pommit ottaa pois. No en ihan saanut. Jaa, miten sä sinne olit jo kerennyt? Se on kuvan toisella puolella. Pannetaan alaspäin. Pannetaan ylöspäin. Nyt se on tässä näin. Mitä olisi tapahtunut, jos mä olisin saanut sen lumottua? No siis, se olisi nyt kuvan toiselle puolelle ja mä olisin mennyt oikealle päin. Olisiko se mennyt siirtynyt tuohon toiseen kuvaan ollenkaan? Onko kellään mitään kokemusta semmosesta? No niin, sille ei tainnut enempää olla. Tossa ne oli, mutta nää rajoittu ne. Tai ne yhdet. No. Mäkin haluan olla lintu. Okei. Okay. Mäkin lähten edes karkuun. Tulkaas nyt. Siinä oli varmaan kaikki. Tuo vielä. Vielä viimeinen. Tunin tossa Sula kakkosella. No kaksi ekaa huonetta oli kyllä ihan täysin turhat. Turhaa vie pelissä tilaa. Sen 20 kiloa vuoden. Mitä viekään? Toniin, nyt sitten toi Chulak nelonen. Vaikuttaa etäisesti tulta. Employees this room, 5. How many wired mudangans will follow you? All of them, until you slap them upside the head. Question, where's all the mudangans? How do I get out of here? Answer, keep looking,
ja Jats. The answer's right in front of you. Brought to you by Solstom Flail Ale. It's totally upchunkalicious. Warning. Laughing gas. Viha-asia. Mitäkö on tapahtuu, kun siihen sekoitetaan? Mitä naurukaasua onkaan? Aivan. Tuolla on noita. Muistin jotain semmoista, että täällä on kovin helppo. Tuosta tulee sliksi, kun tonne menee. Out of order. Just niin. Oi! Fuck. Mä en pääse kuikseen vielä siihen, mä en pääse enää takas kuitenkaan. Oi! Pikkuslokyjä. Joku tapahtuu, kun mä vedän tästä. Hups. Mä kyllä käynyt sen kimppuun, mutta heti kun se alkoi nauramaan, niin ne alkoi syömään sitä. Tai siis kävi sen kimppuun. Ui! Joo, mä jätän tän väliin. Jatkonen. Tää on mun mielestä kyllä niin näkyvä salari. Tähän ei voi pudota onneksi. Tää on ihan pieni rako. No. Ui! Pitikin unohtaa tuo. Niin. Tarvitaan tuhoamaan ne peltiheikit. Se vaihe tuli harvinaisin turhaa. Sepäs oli... ärhäkkä tervehdys. Oi hitto, entäs jo toi... Se kyllä vältteli se aika hyvin. Just niin. Joo. Mä oon kyllä tiedä, että miksei toi naurukaasu vaikuta ei piste ollenkaan. Hui. Hups. No. Perkele. No no, noin laserit on aina ihan eri kohdassa. Nyt on kyllä samassa kohtaa kuin äsken, mutta... Pistän siihen kuulukseni. Mä en oleks ampunut noita heti. Sitten.